Moikka kaikille ja tervetuloa Shumikonin avajaisiin. Nyt on siis vuoden 2025 Shumikon. Mä oon tänään teidän juontajanne Tinja tai sitten Ninjanem. Ja nyt vuoden mittainen vastaavien hengähdystauko on ohi ja nyt me ollaan täällä taas. Kulttuurikeskus Stoassa cosplayn, animen ja mangan äärellä virkeämpinä kuin koskaan. Joten pikimmittä puheitta hypätään suoraan aiheeseen. Kuten aikaisemminkin, Shumikonin tapahtuman alue koostuu Kulttuurikeskus Stoan, Itäkeskuksen kirjaston ja Itäkeskuksen työväenopiston tiloista. Vasemmalla puolella näette Stoan ja työväenopiston aukioloajat ja niiden alla kirjaston, hieman muista tiloista eriävät aukioloajat. Oikealla näette eri ohjelmapisteiden sekä myyntisalin ja taidekujan aukioloajat. Huomioittehan, että osa ohjelmista vaatii rannekkeen. Sitten päästään ohjelmakarttaan. Shumikoniin on tänä vuonna valittu mukava kattaus erilaisia luentoja, työpajoja, miittejä sekä muuta kiinnostavaa ohjelmaa. Ohjelma on jaettu lipulliseen ja liputtomaan ohjelmaan, eli jos pääsylippu jäi saamatta, niin ei huolta, teillekin löytyy täältä tekemistä. Lipulliset ohjelmat löytyvät työväenopiston tiloista ja liputtomat ohjelmat löytyvät kirjaston puolelta. Koko ohjelmakarttaa pääset tutkimaan osoitteesta shumikon.fi/ohjelmakartta. Ja tässä muutamia esimerkkejä ohjelmista, joiden uskomme kiinnostavan teitä. Ja tosiaan tuolta löytyy myös QR-koodi, mistä pääsee suoraan ohjelmakarttaan. Niin nyt jos on puhelimia mukana, niin voi sen skannata, niin löytyy sitten, voi tutkia sitä loppukonia ja löytyy itselle mukavat ohjelmat. Ja mitä taas tulee Shumikonin ohjeisohjelmaan, tapahtumasta löytyy puheohjelman lisäksi jatkuvaa ohjelmaa niin piha-alueelta kuin sisätiloistakin. Pihalta löytyy muun muassa Nuorisotalon järjestämä pinssipaja, jossa vapaaehtoiset auttavat tekemään joko valmista pohjista tai itse piirretyistä taiteesta pinssejä. Pajassa ei ole materiaalimaksua, joten suosittelemme kääntymään pajan puolelle. Huhujen mukaan ulkona pitäisi olla myös Kotae Expon lohikärmeen pyörityspiste. Kirjaston tulee valtaamaan yksi, jos toinenkin kortti- ja lautapelipiste viikonlopun aikana. Lautapeli sekä Biblioclashin korttipelipisteelle voit tulla yksin tai kaverin kanssa kokeilemaan uusia pelimahdollisuuksia. Lisäksi kirjaston puolelta löytyy manganurkka, jossa voi nauttia kirjaston mangakokoelman annista. Seuraa vain vihreää teippiä lattiassa, niin päädyt manganurkkaan. Lisäksi kirjaston tiloista löytyy myös yhdistyspöydät, niin voit käydä tutustumassa muihin tapahtumiin ja heidän puuhiinsa. Kellarin puolelta löytyy klassinen Shumi-pakohuone, jossa pääset kokeilemaan taitojasi pulmien ja tehtävien ratkonnassa. Varaukset pelaamaan Shumikonin nettisivujen kautta. Pakopelihuoneeseen on erillinen maksu. Työväenopiston tiloista löytyy rannekkeen omistaville kävijöille tuttuja oheisohjelmia, kuten Anime Karaoke sekä pelihuone, jossa jälkimmäisessä tänä vuonna lisänä on retropelien lisäksi tanssipelipiste. Lisäksi työväenopistolta löytyy valokuvauspiste ja runsaasti istumatilaa. Eli ei tarvitse hengailla lattialla. Sitten päästäänkin paikkalippuihin. Eli pääsalissa tullaan viikonlopun aikana järjestämään ohjelmia, joihin tullaan salin rajallisen katsomon vuoksi jakamaan paikkalippuja kävijöille. Paikkalippuja voi varata Shumikonin nettisivujen kautta aina samana päivänä kuin ohjelma, aina aamu 7 alkaen.
Eli tämän päivän paikkaliput on tulleet jo lunastettaviksi. Fyysisiä paikkalippuja emme jaa, joten digitaaliset paikkaliput ovat ainoa tapa päästä katsastamaan pääsalin tarjontaa. Huomioittehan, että pääsalin ohjelmat avajaisia ja päättäjäisiä lukuun ottamatta vaativat myös Shumikonin rannekkeen. Ja sitten me päästään cosplay-kilpailuihin. Eli Shumikonissa on 2 perinteistä cosplay-pukkukilpailua, joissa voit kilpailla joko yksin tai parina kaverin kanssa. Kilpailuja tuomaroi etukäteen valitut tuomaristot, joiden tehtävänä on valita kummankin kilpailun joukosta 1-3 parasta cosplay-pukua. Tuomaristolla on mahdollisuus myös kunniamaininnan jakamiseen eri kategorioista. Pukukilpailun kisapäivänä on lauantai, eli tänään 24.5.2025 kello 16–17. Cosplay-kilpailun väliaikashowsta huolehtii tanssiryhmä Andromed At, joka on ennenkin hurmannut Shumikonin lavalla. Tämän vuoden cosplay-kilpailuiden palkintosponsoreina toimivat Vorpla-kauppa, Manga Café, Dremel, Fotonordic sekä Pääkaupunkiseudun Cosplay ry. Tässä vaiheessa jo kiitos kaikille sponsoroille. One Night Illusions Variety Show valtaa Shumikonin pääsalin sunnuntaina 25.5. kello 14. Monien kymmenien esiintyjien kokoonpanojen joukosta on valittu kävijöitä varten 6 parasta esitystä, jotka varmasti lyövät katsojat ällikällä. Esiintyjäkaarti huolehtii noin 2 tunnin ajan, että kenelläkään ei ole tylsää. Showssa pääsette kokemaan muun muassa musiikkia, tanssia ja taikuutta. Vain taivas on rajana. Paikkaliput kannattaa siis varata ajoissa sunnuntai-aamuna, eli varaus alkoi kello 7 aamulla muistutuksena, jotta et menetä mahdollisuutta kokea koko viikonlopun parasta ohjelmanumeroa. Live-musiikkia esittävä bändi Loved tuo Alien Stage laulukilpailun Shumikonin lavalle avajaisten jälkeen kello 14. Esityksellinen live-musiikkishow tutustuttaa uudet tulokkaat suursuosion saavuttaneeseen YouTube-sarjan dystooppiseen tunnelmaan. Vanhoille faneille on luvassa tutut biisit ja rakastettu juoni. Avajaisten kunniaksi otetaan pieni maistiainen tulevaan ohjelmaan. Olkaa hyvä, Loved! 여린 갈대처럼
uskotko Jumalaa? Ennen vanhaa ihmisillä oli uskonto ja he luottivat Jumalaan. Ajateltiin, että asiat, joihin ihminen ei kyennyt vaikuttamaan, ovat Jumalan tahto. Ja että koko universumi pyörii maapallon ympärillä. Että paikka, jossa maa ja taivas kohtaa, on paikka, jossa jumalat asuvat. Tyhmää. Kun ihmisyys lähti universumista, unohdimme kaikki Jumalan. Mutta jos usko Jumalaan on inhimillistä, jos kaikki mitä voin tehdä on uskoa minun Jumalani, minun universumini. Mitä sä teet? Kiitoksia aivan mahtavasta musiikkiesityksestä. Nyt aletaan menee jo tämän avajaisten ohjelman loppupuolelle. Ja seuraavaksi me päästään puhumaan narikasta. Eli narikka palvelee koko tapahtuman ajan, mutta tänä vuonna on tullut hieman muutoksia. Eli narikkamaksu, koska narikan rajallisen tilan määrän vuoksi. Maksu on 5 € kaikille, joilla ei ole Shumikonin ranneketta, ja ilmainen, jos omistat rannekkeen. Yksi maksu kattaa molemmat narikat. Takkinarikkaan voit jättää takin, sateenvarjon, pienen käsilaukun ja muuta semmoista pientä tavaraa. Taas isotavaranarikkaan voit tuoda matkalaukut, isommat laukut ja kassit sekä muut tavarat, jotka eivät takkinarikkaan mahdu. Takkinarikka sijaitsee Stoan aulassa ja isotavaranarikka kirjaston viereisellä käytävällä. Sitten seuraavaksi mennään myyntisaliin ja taidekujaan. Eli myyntisali ja taidekuja sijaitsevat molemmat Shumikonin ilmaisella liputtomalla alueella, kulttuurikeskus Stoan puolella. Myyntisalista löydät artesaaneja sekä yritysmyyjiä, ja taidekujalta löydät lauantaina ja sunnuntaina eri valikoiman taiteilijoita myymässä tuotoksiaan. Eli siellä kannattaa käydä molempina päivinä. Tarkempaa tietoa myyjistä ja taidekujalaisista löydätte Shumikonin nettisivuilta. Ja Shumikonistahan löytyy myös kirpputori, jonne voit tuoda ylimääräiset cosplay, käsityö, anime, manga ja muut tapahtuman aihepiiriin liittyvät tavarasi myyntiin. Kirpputori löytyy työväenopiston tiloista ensimmäisestä kerroksesta. Kirpputorille pääsyyn tulet tarvitsemaan Shumikonin rannekkeen, ja muistattehan, että kirpputorilla kelpaa vain käteinen. Tarvittaessa pankkiautomaatti löytyy kauppakeskus Itiksestä vain sillan toiselta puolelta. Ja sitten
Puhutaan hetki järjestyssäännöistä ja kon-etiketistä. Shumikonissa noudatamme turvallisen tilan periaatteita ja tapahtumassa ei hyväksytä häirintää, ahdistelua, syrjintää eikä kiusaamista. Valtuutetut häirintäyhdyshenkilömme ovat paikalla koko tapahtuman ajan ja heille voit käydä keskustelemassa ja hakemassa tukea tilanteissa, joissa koet niitä tarvitsevasi. Heihin saat yhteyden puhelimella tai käymällä heidän luonaan toisessa kerroksessa Stoan puolella. Tutustuthan myös huolellisesti Shumikonin järjestyssääntöihin ja kon-etikettiin osoitteessa shumikon.fi. Ja seuraavaksi meillä olisi pääjärjestäjän terveiset. Voisikos Biffe tulla lavalle? Kuuluuko bäkkärille? Ja sieltä se tuli. Hei kaikille. Mun nimi on Biffe ja mä oon Shumikonin pääjärjestäjä ja mulla on ilo toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi Shumikoniin. Viimeksi Shumikon järjestettiin lokakuussa 2023 ja nyt me olemme siirtyneet suoraan kevääseen. Eli tänä viikonloppuna Shumikon puhkeaa kukkaan. Edessä on ikimuistoinen viikonloppu, täynnä yhdessäoloa, iloa, rakkautta, japanilaista populaarikulttuuria kohtaan sen monissa eri muodoissa. Edessä on ikimuistoinen viikonloppu, no sen mä sanoinkin just äsken. Eli tämän vuoden teemana on romantiikka. Ja se näkyy tunnelmassa, tarinoissa, kohtaamisissa, kaikessa mitä me tehdään ja harrastetaan tässä tapahtumassa. Shumikon ei olisi mitään ilman teitä, kävijöitä, vapaaehtoisia, ohjelmanjärjestäjiä, yhteistyökumppaneita. Eli kiitos teille kaikille, että olette täällä tänään meidän kanssamme. Olkaa uteliaita, pitäkää huolta toisistanne ja ennen kaikkea nauttikaa Shumikonista. Ja no, Shumikon on nyt virallisesti avattu. Eli kiitos teille kaikille ja pidetään hauskaa. Kiitokset Biffelle. Ja sitten vielä me haluttaisiin kiittää tähän loppuun meidän sponsoreita ja yhteistyökumppaneita, joita ilman Shumikonia ei voitaisi järjestää, mutta heidän avulla me pystytään myös tekemään meidän tapahtumasta paljon laadukkaampi ja parempi. Ja tämä näkyy niin Green Roomissa tai meidän cosplay-kilpailujen palkinnoissa ja läpi koko tapahtuman. Eli iso kiitos meille sponsoreille, jotka näkyvätkin tässä ruudulla. Ja nyt pidemmittä puheitta me ollaan päästy avajaisten loppuun. Eli hauskaa Shumikonia kaikille ja kiitos kun tulitte tänään tänne ja toivottavasti myös huomenna.